No, Ville terve. Hei, matematiikan kurssikokeissa ja ylioppilaskokeissa A-osa, niin symboliset laskinohjelmistot ei ole käytettävissä, eikä monet muutkaan, GeoGebrat ja niin edelleen. Mutta K-kalkki siellä on. Eli tällä videolla mä näytän, että kuinka sä tämmöistä karvalakkilaskinta kuin K-kalkki voit hyödyntää A-osassa, niin kurssikokeissa kuin ylppäreissäkin. Kyllä tästäkin saa kaikenlaista irti, kun tietää. Muutama juttu ei ole vaikeita, nyt katsotaan ne. K-kalkki on nyt sitten avattu tuolta Abitin sovellusvalikosta vasemmasta yläkulmasta. Ja nyt kun tämän avaa sen, niin tämä on hyvin tämmöinen karvalakkiversio. Tässä ei ole juuri mitään. Miinus plus laskut pystyy laskemaan, mutta eipä juuri muuta. Eli näinpä nyt sun kannattaa heti aluksi täältä Settings-valikosta valita Science Mode tähän sun laskimeen. No nythän tämä näyttää paljon monipuolisemmalta näin. Täältä sä voit vaihtaa dec eli degree-asteet tai radiaanit, jos lasket radiaanilaskuja. Tuosta Shift-näppäimestä painamalla sä saat vähän lisää tuohon noita painikkeita. Eli tällä lailla, kun sä tästä klikkailet Shiftiä, niin huomaat, että tässä tulee niin kuin ikään kuin noiden näppäimien ne kakkostoiminnot näkyviin. Eli esimerkiksi sini, kosini, tangentti löytyy tästä näin. Niin sitten kun sä haluatkin ratkaista kulmia, eli sä haluaisit ne sin miinus ykköset, kos miinus ykköset ja tan miinus ykköset, niin kun sä painat shiftiä, niin tulee tässä laskimessa ne ei olekaan ne sin miinus yksi, vaan se on tämmönen aasin, aakos ja aatan. Eli arkussini, arkuskosini ja arkustangentti, siitä ne nimet tulee. Mutta noi on ne samat, ehkä sulle tutumpi sin miinus ykkönen, kos miinus ykkönen ja niin edelleen. Täällä sulla on X toiseen näppäin, sä saat toisen potenssia shiftiä, kun sä painat, niin sen käänteistoimenpide, eli neliöjuuri X. No, se mikä tietysti tässä K-kalkissa on äärimmäisen ärsyttävää, niin se, että hän tehdään niin kuin väärässä järjestyksessä nämä toimenpiteet. Esimerkiksi, jos sä haluat laskea neliöjuuri ysiin, niin sä et teekään niin kuin sä oot tottunut, että sä ekana valitset neliöjuurimerkin ja painat sitten ysiin, vaan sun pitää ekana painaa ysi ja sitten neliöjuurin näppäintä, niin se ottaa siitä ja sitten tulee kolmonen. Eli tää hävittää ne laskutoimitukset, mitä sä lasket, niin näkyvistä ja tehdään näin väärässä järjestyksessä. Tää sun täytyy oppia vaan hyväksymään. Sitten sä saat näitä juttuja tehtyä. No okei, täällä on hei muuten näppärä. Täällä on tämmönen niin X-potenssiin 1 jaettuna y, niin tällähän sä saat minkä tahansa juuren otettua. Eli kun sä laitat ton y:n paikalle sen, mikä juuri sä haluat, jos sä haluat vaikka viidennen juuren, niin toi on sitten x potenssiin 1 viidesosa. Nimittäin murtolukupotenssi 1 jotain osaa on sama kuin se jotain juuri. Eli vaikka x potenssiin 1 viidesosa, niin se on sama kuin viides juuri. Otetaan tällä näppäimellä nyt helppo vaikka neliöjuuri, vaikka nyt siitä ysistä sitten. Niin me painetaan ysiä, sitten tätä näin, ja sitten se kysyy, että mikä siihen y:n paikalle tuli, niin toinen juuri, eli neliöjuuri, eli kakkonen noin, niin nyt pitäisi tulla vastaukseksi sitten ysin neliöjuuri, eli 3. On yhtä kuin 3, joo. Eli tolla näppäimellä näin sä saat minkä tahansa juuren otettua. Tällaista pientä kikkaa voi heittää. Kehi. Kokeillaan laskea jotain muuta. Lasketaan sini vaikka 30 astetta, niin tässäkin mun täytyy siis ekana se 30, nyt mulla on dec eli degree asteet päällä ja sitten sini, niin sit se laski, että sini 30 asteesta on puolikas. No, logaritmilaskuissa, niin sä et pysty syöttämään mitä tahansa logaritmia, vaan täällä on vaan kaksi logaritmia, eli log-näppä, niin se on kymmenkantainen logaritmi, ja sitten ln on se neepperiluku e-kantainen logaritmi. Otetaan nyt vaikka kymmenkantainen logaritmi tuhannesta. Ekana pitää näppäillä sitten se 1000 noin, ja siitä kymmenkantainen logaritmi, niin senhän pitäisi olla 3. No näinhän se onkin. Pikku Villen tipsi, hei. Jos sä et nyt muista, että kumpi näistä on kymmenkantainen logaritmi ja kumpi e-kantainen logaritmi, niin paina Shift-näppäintä, niin sä näet, mikä se niiden käänteistoimenpide on. Niin aha, 10 potenssiin x ja e potenssiin x, eli tästähän sä voit sitten päätellä, että ne vastaavat logaritmitkin on kymmenkantainen logaritmi ja e-kantainen logaritmi. Aha, näppärä. Sitten täältä löytyy osajoukko näppäin, eli NCM. Mitäs tää ehdottaa? N,
choose M, eli N kokoinen joukko ja valitse sieltä M kokoinen osajoukko. Eli tämä on monissa laskimissa se NCR-näppäin, osajoukot, todennäköisyyslaskentakurssilta tuttu. Niin nyt jos mä vaikka 4 ihmistä, niin kuinka monta 2 ihmisen osajoukkoa mä voin niistä valita? Niin ekana syötettäisiin toi 4, sitten tätä näppäintä, sitten 2, että 2 osajoukko, ja sitten vielä pitää painaa on yhtä kuin niissä sanoo, että 6 hengen osajoukkoa voi 4 henkilöstä esimerkiksi valita. Tossa on näköjään X:n kertoma. Eli kertomahan oli siis vaikka 5 kertoma, niin tarkoittaa 5 kertaa, 4 kertaa, 3 kertaa, 2 kertaa, 1. Eli kuinka moneen jonoon pystytään 5 henkilöä esimerkiksi laittamaan? 5 kertoma, 120. Katsotaan, jännää. Jes, osas se senkin laskee. Kertoma löytyy tuosta. Tossa on käänteisluku, 2 käänteisluku, niin sehän olisi 1 jaettuna 2, eli puolikas, näin, niin 0,5. Se mikä tässä on tietysti ihan kökköä, on että jos niin mä haluan 3 käänteisluvun, niin sehän olisi 1/3, niin tämähän antaa tämmöisen kökkölikiarvo aina, eli eihän tää tarkkoja arvoja anna. Mut okei, likiarvo. No sit täällä on tämmönen jännä Konstants-valikko, eli vakioita-valikko. Niin täältä löytyy nyt matematiikan vakioita, eli pi, Eulerin numero, golden ratio, eli kultaisen leikkauksen suhde, ja sitten fysiikkaan, kemiikkaan, niin myös jotain. Otetaan tuolta vaikka piini. No sit se antaa piin tommosella jollain tarkkuudella, eli ottaa siihen jonkun verran noita desimaaleja noin, niin okei. Likiarvo laskuissa, niin piin paikalla voi käyttää mahdollisesti noin. Joo. Mutta tämmönen, niin kun sä aloitat, niin settingsistä sä valitset science modin. Täällä on muitakin modeja, kannattaa nekin tsekata läpi. Itse en kyllä oikein tiedä, käyttäisinkö mä nyt mitään muuta kuin tätä science modea, mutta ainakin sitä mieluumminkin kuin tätä simple modea, josta ei ole kyllä, ei ole mihinkään. Eli niin science mode ja täältä shift-näppäimestä tosiaan, niin sä saat ne käänteistoimenpiteet. Eipä ole ihmeellinen laskin tämä, mutta A-osassa, ylppäreissä, kurssikokeissa, tämä on sulla käytettävissä, niin ei missään nimessä voi sanoa, että A-osa olisi laskimeton osa. Kyllä tällä pystyy vaikka mitä tällä laskimella tekemään. A-osa on semmoinen osa, missä ei ole symboliset laskimet käytettävissä, eikä muut matikkaohjelmistot, GeoGebrat ja niin edelleen, mutta laskin siellä kyllä on. Hyvä. Tämmösiä. Otahan K-kalkki kuule haltuun. Jossain kurssikokeessa vaikka, niin harjoittelet nuo jutut. Pistät mun videolta mieleeni. Yes.